Jees. Joo. Mä kokeilen nyt vaikka tehdä se soundbitein sitten tässä samalla sitten. Niin, niin, niin. Piru tuli käymään. Minä annoin sille teetä ja sympatiaa. Kun valoa ei näy mään, täytyy mennä varovasti sohkona. Piru tuli käymään. Me juteltiin elämän mittainen työ. Ja aamupöytä lähti tuo aamu tähti. Nyt mä kaurapuuroa syön. Ja jotta tässä voisi syödä lisääkin kaurapuuroa vielä tulevaisuudessakin, mä soitan teille striimikeikan tulevana perjantaina 2. huhtikuuta kello 19-21. YouTube Ruotomieli-kanava Peter Opi. Whatever. Somewhere else.